Moi, LPS Rainbow Pets täällä. Pitkästä aikaa. Mitä nyt tässä on vierähtänyt semmoset 3 vuotta. Joo, mä en osaa varmaan enää puhua näillä videoillakaan enää. Tuskin se haittaa. Kuitenkin, mä en tiedä, jaksaanko mä nyt alkaa selittämään, että miksi mä en ole 3 vuoteen tehnyt videoita, mutta mä voin antaa yhden selityksen ainakin. Mulla meni motivaatio. Siis multa vaan lähti se motivaatio silleen niinku yhtäkkiä ja joo, mä en vaan jaksanut enää kuvata videoita myöskään niinku sitten. On vähän kerrottavaa, aika paljonkin. Mä yritän tehdä tästä mahdollisimman lyhyen videon, ettei mä puhu tässä liian kauaa, koska liian pitkät puhevideot ei varmaan hirveästi kiinnosta ketään. Kuitenkin näette tämän mun hienon taustan. Joo. Kuitenkin siis tässä niin on 3 vuoden aikana tapahtunut vähän kaikenlaista. Aika paljonkin itse asiassa, koska siis mä olen muun muassa tehnyt jotain, mitä mä en voi enää muuttaa. Nimittäin, onko se nyt 1 vai 2 vuotta sitten? Niin mulle iski joku ihme vimma päälle. Mikä se on se? Joku semmonen juttu iski muhun, että mun piti alkaa myymään noita mun petsejä. Ja mun on pakko kertoa totuus, koska tää on musta taas. Mun mielestä tää on aika kamalaa, koska tää ei ole ensimmäinen kerta, kun mä teen tällaista. Mä myyn petsejä. Tää on varmaan 2. kerta tai 3. kerta, kun mä oon myynyt mun petsit pois. Pikkasen järkyttää, hei. Siis mä olen yksinkertaisesti tossa ennen joulukuuta, varmaan 2 vuotta sitten tai vuosi sitten, niin mä myin mun petsejä ja mä myin tyyliin kaikki mun petsit. Siis kaikki mun normaalipetsit. Mä niinku oikeesti myin kaikki. Siis mut meni kaikki normipetsit pois. Paitsi on muutama, mitkä mä säästin, koska mulla oli ihan pakko. Ne on mulla tälläkin hetkellä. Ja sitten on myöskin muutama arvokas petsi. Mä sain myytyä muutaman arvokkaan petsin, koska siis kukaan ei oikeastaan ostanut noita mun arvokkaita petsejä, vaikka ne on siis ihan aitoja. Ei niitä silti kukaan ostanut. Hinnatkin oli mahdollisimman halvalla. Niinku alhaalla. Tai silleen niinku. Niin, ei niitä silti kukaan ostanut. Ei oo mun vika. Mä päätin pitää ne lopulta. Mä en tiedä mikä mulle tuli, kun mä aloin myymään niitä. Osa niistä meni synttärilahjaksi kai ja sitten muutamat niistä meni joululahjaksi tai jotain, en mä tiedä. Kuitenkin siis sinne ne meni uusiin koteihin ja mä myin myös mun kaikki semmoset uudet petsit, siis semmoset minipetsit, muistatte varmaan ne minipetsit. Niin mulla oli niitä aivan sikana ja mä en oikeastaan saanut niitä myytyä ollenkaan yhtäkään, niin mä sitten annoin niitä kaupan päällisinä ja kaikkea tollasta. Joo. Sinne meni kaikki mun normipetsit. Kaikki. Mulla oli niitä silloin ihan sikana, mutta ei ole enää. Sen takia toi mun nykyinen LPS-sarjakaan ei nyt ihan ole heti jatkumassa. Mä en ole lopettamassa sitä, mutta mä yritän jatkaa sitä sarjaa heti kun mä saan mun suurin piirtein osa mun petseistä takaisin, mitä mä menin myymään, koska on tapahtunut uusia asioita tässä tänä vuonna, joka on sitten saanut mun mieleni taas muuttumaan. Ja mä olen tullut siihen tulokseen, että nyt loppuu se mun petsien myynti. Eli mä en enää myy noita mun petsejä kuvasta vaikka vasta 10 vuoden päästä, koska mä olen niinku mä aloitin keräilyn 2014 vuonna, niin sen aikana mä olen niinku korkeintaan siitä sitten eteenpäin mä myin 1 kerran petsejä ja sitten mä ostin niitä taas takaisin itselleni. Ja sitten oliko se 2018 vai mikä vuosi se oli, kun mä sitten myin niitä taas ja ostin ne takaisin itselleni. Ja nyt sitten tässä vuonna 2023 tai 2022 niin mä myin ne taas. Ja nyt mä oon sitten niinku pikkuhiljaa taas ostamassa niitä takaisin. Et nyt niinku alkaa riittää. Ei enää tällaista. Ei enää tämmöisiä sessioita enää. Et nyt on tapahtunut tänä vuonna jotain, mikä on saanut mun mieleni täysin muuttumaan petsien niin kuin ostamiseen suhteen ja myymisen suhteen ja silleen. Nimittäin vanhat petsit on tullut takaisin, jonka takia mä sitten innostuin.
Siitä mä puhun seuraavassa videossa lisää. Siis noista vanhoista petseistä. En tässä videossa ala niistä puhua tämän enempää. Että tällaista infoa mulla nyt sitten pitkästä aikaa. Ai että kun on kivaa julkaista taas pitkästä aikaa joku video, jota ei ole muokattu, kun en jaksa muokata. Joo. Kuitenkin siis... Joo, mä en tiedä mitä muuta mun pitäisi nyt sanoa. Pahoittelen, ettei multa ole tullut videoita pitkään aikaa. Itse asiassa, kun mä tulin tässä takaisin, niin mä huomasin jotain niin kuin YouTubessa. Siis LBS-tuben kohdalla. Siis mä en tiedä mitä 3 vuoden aikana on tapahtunut, mutta yli kaikki LPS-tubettajat, niin kuin suomalaiset, on kadonnut. Siis mä en tiedä mitä täällä on tapahtunut, että kaikki on hävinnyt. Mä en vaan käsitä, koska mä en niin kuin löydä enää niin kuin mä en ole kauheasti löytänyt enää uusia LPS-tupaajia. Muutaman mä oon löytänyt. Semmoisen ihan uuden, mä en tiedä. En tiedä, mutta siis kaikki vanhat LPS-tupaajat on hävinnyt. Ja tuntuu, että kaikki on tyyliin lopettanut. Mä ymmärrän, että aika rientää ja ihmiset kasvaa, mutta onhan tää nyt vähän outoa, että kun mä tuun takaisin, niin kaikki on kadonnut. En tiedä, mihin te olette kaikki hävinnyt. Toivottavasti mun kanavan seuraajat oli sitten yhä täällä tubessa. Ja oli sitten yhä seuraamassa mun kanavaa. En kyllä tiedä, seuraaks mun kanavaa enää kukaan. Toivottavasti seuraisi. Etten mä oon täällä ihan yksin. Joo. Tää on sellainen outo asia, mikä mua ihmetyttää vieläkin, enkä saa varmaan tähän vastausta, mutta kuitenkin. Tämä oli sitten varmaan vika-asia, mistä mä halusin vielä puhua tässä videossa. Joo. Mä luulen, että tämä video on tässä. Mut se on pakko vielä sanoa, että multa saattaa alkaa tulee pikkuhiljaa videoita. Mä ainakin yritän kuvata jotain. Mulla ei nyt hirveästi ole motivaatiota videoiden tekoon vieläkään. Ja aikaa, koska mulla on oma elämä. Vaikka mä asun vieläkin yksin tässä samassa kämpässä, mutta silti. Yritän kuvata jotain videoita tänä vuonna. Varsinkin nyt, kun nämä vanhat petsit on tullut takaisin, niin pitäisi yrittää jotain sarjoja tai jotain lyhytelokuvia tai jotain tommosia kuvata. En mä tiedä, täytyy katsoa. Mutta sen mä nyt kuitenkin tiedän, että mä oon tullut osittain takaisin. Mutta en ole kyllä koskaan ollutkaan lopannut. Mä olin vaan pitkällä tauolla. Sanotaanko nyt näin vaikka. Et näin. Mulla ei oikeastaan nyt ollut sit kai muuta. Joten kiitos kun katsoit tänne asti videon ja jos tykkäsit tästä videosta ja tilaa mun kanavaa, jos et ole mun kanavaa vielä tilannut. Ja joo, me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi nyt sitten bye bye. Moi moi!